kerran kalastustriimi. Mulla on uistinen tämmönen lusi. Joku tämmönen oranssi. En muista nimeä. Mä toivon, että tää live ei saa bännejä taas, mitä viime vuonna kävi. Mä toivon, että ei saa bännejä. On tätä kalakin, mut se kiertää se uistinen. Hei. Mun pakko vähän duunaa sitä liveä. Nyt ei jää. Ihan tahtia.